nostamaan ylös tästä noidan spiraalin päältä. Jos tuosta joku kykenee nostamaan laatikon ylös, niin silloin aika raukeaa ja kuningaskunta on pelastettu. Ritari Kauko. Hän päätti yrittää. Hän astui spiraalin päälle. Siitä vaan kaksin jaloin ja nosti. Kauko, tuppasta. Joo. Selkä. Nyt meidän täytyy kuitenkin pitää mielessä yksi asia, että varmaan kaikki muistaa sen, että laatikkohan sinänsä ei ole painava. Niin. Se on se oikea tekniikka, Kauko. Joo. Ja myöskin, ritari Kauko ei vaipunut epätoivoon, vaan hän löysi askin sisua. Aina kannattaa mainostaa. Ja hän otti yhden pastillin. Ei kahtaa. Ainoastaan yksi. Ja seisä. Ja sisun voimalla hän astui jälleen kerran päälle ja hän... Nosti ja vapautti kuningaskunnan. Hän... Okei, selkä. Tukeva asento ja ylös, koska joku näistä ritareista on se, joka ilman muuta, Älä räpeytä, selkä pitää varoa. Selkä. Kiitos Teemu. Seuraava, että mietin, että nostaa, niin jos saa. Yritä sä. Prinsessa Helena. Oi jo! Loistavaa, Helena. Loistavaa. Fantastista. Ja sinne. Ja näin siis ritari Kauko sai takaisin miekkansa.